olemme saapuneet valtuun Porthaniaan, jossa vastustetaan hallituksen koulutusleikkauksia. Tiedän talousasioista valitettavan vähän, mutta ajattelin saada täältä vastauksen ainakin yhteen kysymykseen, mikä on painanut mun mieltä. Että tätä kautta saataisiin nimenomaan Suomen vienti vetävää, mikä tarkoittaa sitä, että pyritään saamaan kysyntää nyt tuotteille palveluille ulkomailta rahavirtoja. Jos vaikka mä teen jotain kenkiä ja sit mä teen ne kympillä, sit mä voin myydä ne 15 eurolla. Mut sitten jos sä teet kenkiä 15 eurolla, sit sä myyt ne 20. Kukaan ei osta sun kenkiä. Niin sä yrität nyt saada niitä sun palkkoja alemmas sillä, että sä saat ite myytyy mua halvemmalle ne kengät, että ihmiset ostais niitä. Onks tää se niinku analogia? Aika simppelistä asiasta ja siinä on kyse. Jos pyritään laskemaan ikään kuin yleistä palkkatasoa, jotta ne yksikkötyökustannukset saataisiin alhaisemmalle tasolle, niin silloin suora vaikutus kotimaiseen kysyntään. Tarkoittaa sitä, että suomalaiset sitten, että niillä on ylipäänsä vähemmän rahaa käytettävissä, että ne ei ihan pysty shoppailemaan niin paljon, eikä sitä tuottaa vähemmän Suomen kassaan. Et jos käy niin, että tällä palkan alennuksella päästään siihen, että yritykset ikään kuin sitten innostuisivat investoimaan entistä kiivaammin, koska he huomaavat, että saavat palkattu ihmisiä halvemmin töihin ja niin kustannukset pienenevät. Tämä olisi niin potentiaalinen mekanismi. Se menee mun mielestä vikaan siis tässä arviossa, että yksikkötyökustannusten alentamisella saavutettaisiin tällainen lopputulos, jossa yritykset alkaa innovoida ja investoida ja ikään kuin sitä kautta nostaisivat Suomen talouden uuteen nousuun. On hyviä perusteita uskoa, että yritysten motiivi investoida kumpuu pikemminkin juuri siitä, että minkälainen kysyntätilanne on niiden tuottamille eli kuinka paljon palkkaa saa. Eli siis sillä lailla ajatellaan, että jos saadaan näitä yksikkötyökustannuksia alennettua, niin silloin yritysten on halvempaa palkata uutta jengiä ja innovoida ja sillä lailla saada Suomi uuteen nousuun. Tai niin kuin toisen näkemyksen mukaan se menee pikemminkin sillä lailla, että mitä enemmän niin kuin kansalaisilla on ostokykyä, eli mitä enemmän palkkaa ne saa, niin sitä houkuttelevampi ympäristössä oikeastaan niillä yrityksillä siis innovoida ja investoida. Kyllä, kyllä. Siis toi on se peruskuvio. Okay. Ne ei ole idioitteja, niillä on kyse on siitä, että ne ajaa eri ryhmien intressejä. Hallituksen linjaukset, niin ne on paljon lähempänä elinkeinoelämän vaatimuksia kuin esimerkiksi palkansaajan osapuolen vaatimuksia, joten herää väistämättä kysymys siitä, että pyritäänkö nyt edistämään näitä elinkeinoelämän määrittelyjä intressejä. Siihen tietenkin voisi viitata esimerkiksi se, että hallitus on porvarihallitus. Ensisijaisesti pyritään muutokseen tulojaossa ja sillä toivotaan olevan vaikutuksia, positiivisia vaikutuksia vientiin ja sitten sitä kautta tuotantoon ja sitä kautta työllisyyteen. Jos nämä mekanismit ei toimi, niin silloin mitään näitä positiivisia hyötyjä, jotka voisi olla kaikkia myös sitä matalapalkkaista ihmistä ja hyödyttäviä, niin nämä jää täysin. Okei, okay. No ymmärrän. Siis se syy, miksi ihmiset on nyt täällä esimerkiksi, niin täällä nyt ensisijaisesti vastustetaan näitä leikkauksia, jotka kohdistuu yliopistoihin, tutkimukseen ja koulutukseen. Tämä leikkausretoriikka on sitä, että ikään kuin nyt maksamalla velkoja pois, niin tää ollaan tavallaan reiluja niin kuin tulevia sukupolvia kohtaan, mutta sitähän nimenomaan ei olla. Nyt näillä leikkauksilla koulutuksesta ja tutkimuksesta, niillä nimenomaan heikennetään tulevan sukupolven ikään kuin mahdollisuuksia kehittää itseään, mahdollisuuksia innovoida, tuottaa
ja elää hyvää elämää. Silloin ei, ei tosiaan ole kiinnostuneita niiden tulevaisuuden näkymistä.